Ihanaa jotenkin uudelleen elää tämä päivä tämän videon kautta. Toi oli niin ihana päivä jo, toi itkeminenkin oli ihanaa, kohta kyllä näette enemmän. Mutta niin kuin aina kun mä oon menossa toimistolle, niin oli tosi aikainen herätys ja siltä mun kasvotkin kyllä ehdottomasti näytti. Mä olin edeltävänä iltana vähän liian kovaa kuorinnut mun ihoa, niin mulla oli vähän punotusta tuossa mun kaula-alueella, niin mä laitoin vähän pepanteeni siihen hoitamaan sitä. Ja nyt kun on niin paljon kuivemmat ilmat, niin mä oon alkanut kans aamun ja illoin käyttämään noita silmätippoja. Ja nyt varsinkin, jos joskus mä oon rakastanut tota mun Nivea plus Bio Oil -komboa koska niin kuin mä sanoin, on niin äärettömän kuivat ilmat, niin oikeasti se tekee mun iholle niin hyvää. Ai niin, tämä video on erittäin hyvä muistutus, että mun pitää kuvata teille päivitetty versio noista mun Heatless curlsista. Niistä tulee aina vähän silleen sattum ai niin, mä rakastan tota Miukin, että niillä on noita miniversioita, koska mulla on laukussa sekä heidän kuiva shampoo, että toi lakka, ja ne on oikeasti niin täydelliset, varsinkin toimistolla. Plus mä rakastan tuota normaalista ostettavaa, mikä toi on käsidesi, koska se on niin tommonen ohut pullo niin se ei vie paljon tilaa kassissa. Apua musta tuntuu, että mä hypin tämän lyhyen ajan sisällä asiasta toiseen, mutta hei, what else is new? Ja niin kuin mä sanoin, niin toi oli tosiaan toimistopäivä, niin sitten mä lähdin autolla vaan metroasemalle, jätin sen parkkiin ja lähdin toimistolle päin. Tänäänkin oli nyt ekan kerran, tai siis nyt kun mä teen tätä äänitystä, niin tänä päivänä on ollut ekaa kertaa nyt niin kuin pakkasasteet, niin sanotaan näin, että oli hyvän kohtaan kyllä ostettu toi takki. Tämä oli mun mielestä työpäivän jälkeen. Mä kävin nopea hakea, kun viidrille oli tullut toi paketti kiksiin. Hän oli saanut testerinä yhden hajuveden, joka oikeasti tuoksui niin hyvältä, että mä olin tilannut sen hänelle. Se on toi Valentinon Uomo Born in Roma, ja se on niin hyvä hajuvesi, Jos te olette miettinyt ostavanne ne niin miespuoliselle, miespuoliselle henkilölle joululahjaa, niin tsekatkaa se. Mutta joo, niin tosiaan sitten kanssa työpäivän jälkeen mä menin käymään Oriflamein showroomilla. Heillä oli ihanat tämmöiset jouluset asetelmat esillä. Apua mun ääni. <coughs> Anteeksi. Ja Oriflamein niinku, brändin alla on ihana tommonen niinku, vegaani ihonhoitosarja ja mulla oli myös täysin uusi, että heillä on myös tällaisia niinku kaikki lisää ravinteita, niin oli aivan älyttömän ihanaa päästä tutustua kaikkiin noihin tuotteisiin enemmän. Ja joo, niin kuin mä sanoin, heillä oli ihana joulunen tunnelma ja upeita tuotteita esillä. Ja mä olin itse yllättynyt, että heillä oli noita mikä on, hajuvesiä, koska jotenkin mulla on mennyt se täysin ohi, ja totta kai mun piti vähän leikkiä parilla meikkituotteella, vähän swatchailin niitä, ja mä en ole itse koskaan itse asiassa tilannut Oriflamin tuotteita, joten mä olin myös yllättynyt, kun mä menin katsoa heidän nettisivuin, niin esimerkiksi noin luomivärikynät oli sille 9 euroa kappale. Ai niin joo, ja tää oli mun reaktio tohon kuuhun, kun se oli taivaalla, kun mä olin menossa kotiin. Siis kuu on taivalla ja mä en oo edes syönyt päivällistä vielä. Sorry, what? Ei, mut oikeesti, että pimeys on iskenyt niin, kuin niin älyttömän kovaa, että Toikin niin kuin hämmensi mua, että joo, että kuu on taivalla mm, en ole syönyt niin kuin mitään päivällistä, että kai jos sisäinen, niin kuin sisäinen kello on aivan sekaisin ja nukkuu jotenkin ihan päin brinkkalaa. Ja oikeasti joka vuosi mä ihmettelen tätä, että kuinka paljon niin kuin toi pimeys vaikuttaa itteen ja se vaikuttaa niin, niin monelle eri tasolla ja eri tavalla, että sitä itsekin niin vuosittain ihmettelee. Mutta joo, anyway, sitten mä tosiaan kävin hakemassa yhden paketin, tulin kotiin, en saanut tuota porttia auki, ja niin pyysi viidarilta apua. Ja me ollaan nykyään opetettu Huukalle tommonen käsky, että hänen pitää mennä omaan sänkyyn odottaa, jos joku saapuu meille. Se toimii mun ja viidarin kohtaa, mutta vieraiden kohdalla ei todellakaan. Ja niin kuin näkyy, Huukorakas oli todella innoissaan siitä, että äiti tuli kotiin. Sitten Viidar aloitti tekemään vissiin ruokaa, mä en oikein, ei kun aina me oltiin tai uudelleen lämmitettiin edeltävän päivän ruokaa, joten me vaan tehtiin sitä nopeasti. Ja sitten alettiin syömään, mikä mun kurkus on, siis tulee, mä kuulostan niin tosi väsyneeltä ja kauhean. Ja joo, mulla on semmoinen sääntö, että jos mä juon, niin kun, mä voin juoda maks yhden limun per päivä, mutta ei niin sen enempää. Ja tuona päivän mä olin jo juonut yhden, mä ei hitset, mun tekee kyllä hirveästi mieli ottaa vielä yksi, että otanko vai enko, mutta kyllä mä sit otin tässä mä en yhtään muistanut, mikä toi paketti oli. Mä olin vaat, mitä täältä tulee. Ja mä olin unohtanut, että mä olin tilannut Vintedistä yhden siis vyön, joten se saapui. Ja mä olin että aivan, tämähän oli tämä. Ja tämä oli nyt tosiaan se hajuvesi, minkä mä kävin hakemaan biidaril Ja mä olin noista testereistä niin innoissani, että Giorgio Armani on laittanut niin kuin neljä eri sävytteistä testeriä tuohon yhteen, koska se on niin fiksua mun mielestä niin kuin joka ikinen niin kuin eri ihonsävy siihen niin niin siinä mä vaan ränttäsin viiderillä, kun Kuider olivat, mikä toi juttu, niin siinä mä aloin vaan selittää hänelle, että miksi se on mun mielestä tosi tärkeää ja hienoa, että he tekee sitä. Ja joo, huukovaa vaan sitten leikki siinä ohella. Tässä oli muutamia noita Oriflamein tuotteita, joita mä sain testiin, ja mä vaan keskityn tuohon TV-showhun, mikä pyöri taustalla. Tuohon satais olla, että ne päähahmot vihdoin ja viimein silleen kolmen kauden jälkeen, niin tää oli mun reaktio. Siinä mä olin vaan, oh my god! Meillä oli myös tarkoitus katsoa nykiin matkaa ensi vuodelle, mutta sitten jotenkin kun me katsottiin niitä lentoja, kaikki hotelleja ja aikataului, niin me ei oltu hirveän niin innoissaan siitä nykistä, joten sitten me vaihdettiin se Roomaan ja me buukattiin sekä lennot että hotelli ja mä olin noin onnellinen, että mä aloin vaan itkeä. Rooma ja Italia ylipäätään on mulle semmoisia niin sydänkaupunkeja, että aina kun mä oon laskeutunut Italiaan, niin mulla on semmonen, että ah nyt mä oon kotona ja mä rakastan sitä fiilistä. Viidar ei ole koskaan ollut Italiassa ja mä oon ollut Roomassa neljä vai viisi kertaa, niin ihanaa päästä hänelle niin kuin näyttää periaatteessa mun silmin Roomaa ja mennä sinne yhdessä sitten keväällä. Siis me mennään huhtikuussa sinne, mä oon niin innoissani. Mä voisin alkaa itkettyä yli uudelleen saman tien nyt tässä, kun mä sitä selitän. Sitten mä yritin katsoa vähän seuraavan päivän vaatteita ja olin kanssa päästänyt huukon tässä mun selityksen ohella jo ulos. Sitten me mentiin tekemään kaikki iltatoimia. Totta kai mä kans laitoin testiin tai otin testiin noita Oriflamein tuotteita. Ja mä oon käyttänyt noita nyt silleen kohta viikon verran ja mä olin tosi vaikuttunut noista seerumeista. Ja mun iho on kans tykännyt niistä tosi paljon. Ja mulla oli seuraava päivä vähän säätö, niin mä ajattelin, että mä voisin nyt tai tona iltana silloin vaan kihartaa mun hiukset, koska aina kun mä teen tuolla laitteella mun kiharat, niin ne kestää semmoset niin kuin vähintään kaksi päivää, joskus jopa kolme tai neljä riippuu, että miten mä oon niitä, mut joo, sit mä vaan nopea siis yksinkertaisesti vaan kiharsin mun hiukset, mut sit mä aloin olen niin väsynyt, että me mentiin vaan sänkyyn ja suoraan nukkumaan ja joo, tossa oli hiusten lopputulos ja siinä oli my day.